No niin, Lurei. Siis tänään, vähän lagi kuvauksen takia. Tänään tekkittiä Tekor 3X, joo. Ei vaan Mr. Rank Now Feet Tekor 3X. Eli tänään, tai siis eilen me aloitettiin tämän paikan teko ja tehtiin alakerta jo. Ja sitten me tehtiin tämmönen laite, että energikondenseriin tulee koko ajan lisää laavasellejä. Tästä kollektorista me saadaan energiaa, filtteri, joka heittää ne tänne. Näillä paipeilla se alkaa kiertää se juttu. Sitten näihin menee vahvaa sisään, muuttaa ne energiaksi ja sitten pumppautuu MF:ihin. Meillä on nyt 4 MF:tä täynnä. Pitäisi tehdä MFSU jossain vaiheessa. No MFSU ei tarvita, koska me voidaan tehdä lisää MF:itä. Electric Furnace. Sitten me tarvitaan ehkä tilaa noille MF:ille. Ne pitää varmaan joskus siirtää sinne. Niin täytyisi laittaa joku MF-varasto. Luone. Eli tähän tulee varmaan monta kerrosta. Tässä on meidän valovipu. Tarviiks tää low-wall? Tartteen. No, teet sä LV? Mä voin tehdä. Mä voin. Eli kuori pitäisi tehdä jossain vaiheessa. Eli älkää ihmetelkö kamaa, jota meillä on Swift Fit Clean Starray. Koska jos olette kattonut Lexvin videoita, niin Lexvi Co-ossa ollaan tehty töitä. Onko sulla kopperi? Kopperi ei oo yhtään. Käynkö hakee? Eli toivottavasti äänet nyt menee hyvin. Onko sulla rupperi? Rupperi ei ole. Sori Piki. Niin. Niin, eli mä otan täältä kaikenlaista. Ja tänne me tehtiin, tai mä tein äskettäin tämmösen generaattoreilla toimivan samanlaisen energiajutun. Tää on puolesvälis jo. 5 minuuttia sitten laitoin käyntiin. Ja täällä on meidän timantit, joita tulee koko ajan lisää teleportin kautta. Eli mitäs mun piti ottaa? Se posahti. Mitä mun piti ottaa? Virssa-aukku, mä vahingossa liitin sen. Kopperia. Posahti. Koko talo. Ei vaan se tietysti. Siis mä otan kopperia mitä? Mun pitää tehdä uusi elektri. Kopperia. Kopperia ja jotain. Eli siis kopperi ja kopperi. Ei oo kopperi. Käytin viimeiset. Mä otan vaan kopperi ja rumperi. Ei. Mä otan rappersäppiin kanssa. Saadaan sinne rapperfarmi. Mun oma se talous on nyt. Mä käyn tuolla lajittelupaikassa. Eikö tää on Jetsekin talo, joka on häpäjä. Täällä on 2 kulttuuria. Onks laaja? Hetkinen, mulla on aina. Voi helvattu, meillä ei oo yhtään kupparia. Eikä stikerissä. Mulla ei ookaan. Eikä. Siellä sun bagissas. Monista meillä on. Ei kun on mulla ollut. Eli Me ollaan suunniteltu tämänkin valmisteita. Ollaan yritetty. Fiu, 1 stikiresini löytyy. Se sitten vähän ne kaikki epäonnistuu. Tätä voidaan monistaa sitten. Laitais ne MF-eihin niin, energian tulo nyt pois päältä. Saadaan vähän monistettua kamaa. Me tarvittais toinen energiakondenseri. Vai onks meillä 2 energiakondenseria? Meillä on vaikka kuinka, mä tein 4. Sitten monistin. Jesus. Varo, Spideri on katolla. Tiedän. Hei tuus. Annat mulle rubberia. Hei. Kill this bitch. Mitähän rubberi? 1 stikiresini. Mulla on 1 stikiresini. Meillä on sit myöhemmin helppo tehdä rubberi tälle elektrifurnaiselle, kunhan me nyt saatais virtaa. Monistas nyt. Se kävi low-wallinen.
Lofoltakin. LVP. Jota mä oon just tekemässä. No mut kun sun täytyy monistaa tätä stickerissa, niin tässä on 2 copper-keibeliä ja tässä on copperi. Hetkinen, paljon se LV-trans. itse asiassa nää riittää. Kiitos. Voltage transfer. Säästää 1 stickeriä sinne muista. Joo, en mä tarvii sitä. Ei oo kauhean paha toi LV. Ei, mä teen sen just. Tää on meidän hieno paikka. Ei. Mä käyn hakkaa tosta pihasta. Joo, hakkaa. Vaikka se iso puu, joka on tossa minipapista näet. Se on tossa tyhjästä. En hakkaa koko puuta. Seuraavaan jaksoon laitetaan sitten se 1 server-modi, että puut kaatuu automaattisesti, jos on kirves. Niin siis tää on MCM-serveri. Kerron tästä myöhemmin joskus. Niin. Oho, tuolla meidän vanha talo ihan tässä lähellä. Ihan tässä vierellä. Meidän ikivanha talo. Mut tää toimii hyvin tää meidän Julieli. Tää tekee laavasella, mutta hyvään tahtiin me voitais homata lisää. Me tarvitaan Mulla on MFS. itse asiassa aika paljon timantteja, niin mä voisin tehdä, mutta redstone puhuu. Tehdään MFS. Onko sulla muuten sitä? Onko sulla redstone? Ei. No, I don't. Kato, mä haluaisin toisen sellaisen. Tiedätkö? Hetkinen! Sä voisit mennä tuonne meidän paikkaan. Koska nyt sulla on se... Mitä? Ei. Do you need some red material? Ai niin, mun täytyy näyttää teille vielä se timanttipaikka. Mä käyn siellä talon, jos sä tarvitset jotain, niin... Joo, niin siis... Yritä saada red material. Mä tuon sen yhden ainoan, että voidaan monistaa siitä. Ai yhden red. Niin. Joo, okei. Tässä on Meillä ei ole monistustarvikkeita. Glaigy. Hei, mulla ei ole monistustarvikkeita. Haluatko se sinne tuolta? Hei, käy XD energiakondenserissa. Hei, TP-tetäänkö sittenkin? Hei, XD TP-tetään noin... energiakondenserille. Why the hell? Ota muuten glowstone. Muu... Monista kato siellä XD. Red material. Tai sit pistät siihen sun vaan. Pistät sen hetkeksi pois päältä sen systeemin. Hyvä idis. Mä voisin itse asiassa rakentaa tätä vähän enemmän. Mites mä laitan tän pois päältä? Hakkaaks mä kyllä taimen? Miten tää laitetaan pois? Tarvii yhden taimen. Muistatko aina niitä glowstoneja? Ai niin, mä tarviin sen... Mä tarviin itse asiassa yhden dark materialin. No mä otin onneksi monistettu. Mitäs kestää ikuisuus, että saadaan Mä teen... sillä aikaa kun tää red matteri monistautuu, niin mä itse käyn... asiassa tuo vaan glowstonea ja dark matteria. Ei kun meillä on vaan yhdet red matterit. Monistaa. Mä monistan just... En mä XDn kun tuolla. Noniin, eli tässä on meidän timantin monistuspaikka. Automaattista timanttia, eli place load Pistä itse asiassa sen timantin tilalle. Ai tänne. Eka dark matteri. Ota XDnistä. Mä tarvii glowstone. Onko sulla glowstone? On, mä haen just mun chestistä. Meillä on kai siellä meidän lajittelusuusteilläkin. Mulla on yksi glowstone. Elektrikkuudessa on tullut. Mä voisin itse asiassa... Mä en voi tehdä mitään. Taas leftas. Sillä oikeesti lagii paljon. Mä en voi oikeesti tuoda siis... I can't do it. Because I have no glowstone. Mulla on yksi glowstone.
No kun mulla monistautuu just Paljon dark. noustunut. Mulla on vaan yksi. Tarviin. Miksi et sä tee energiakondensaatioita? No mä yritän just. Siihen mä tarviin. Okei, kun mä saan sen jutun susta. Tarviin 2, 3, 4. Hemmetti kun kestää kauan yhden Mä tarviin 18 slowstaa. Ota nyt kun tää meidän... Jesus, Tuo on muuten Blaze Rodeakin. Blaze Rod-masina just tekee hemmetin Tuo on yksi Blaze Rod siellä. Koska mäkin tein katoa tällekin Blaze Rod. Selvä. Mä tuon yhden Blaze Rodin. Ja sit tuolla muista Glowstone ja 18. Nää Dark Matterit ja Red Matterit vasta monistautuu. No ota timanttia sieltä chestistä. Siellä ei ole enää. On siellä. Mä käytin kaikki. Ja nyt se timanttimasina tekee niistä Dark Matteria. Ja tää mun energiajuttu tekee Tarjoako sulla? välillä. Säästetään tää yksi timantti. Yksi timu säästää. Muuta Red Matteriksi. Oi Jesus, kun kestää kauan. No tehdäänkö sillä aikaa jotain muuta? Mä teen sitä Blaze Red Matteri tulossa, Dark Matter tulee sit tänne. Tarviin yhden. Yhden kumpaakin, mihin ai tämmösen Niin. kollektori. Hei, mutta eikö noita kollektoreita voi monistaa? Ei voi, mut siinä kestää vuosi. Mä tarviin kans Glowstoneen. Sitä mä voisin monistaa, jos 18. Mites mä oon se riittänyt? Linti. Tässä kestää ikuisuus. Ei saa. Tässä kestää. Mä tuun sinne siksi aikaa. Mulla ei ole mitään waypointtia sinne tavalla, mä osaisin meitä. Mutta alan just kasvaa. Mä itse asiassa pistän tän pois päältä. Kyllä, parhaan saa tehdä. On lausi. Monta MP:tä meillä on täys. Täys. Meillä on liikaa energiaa tässä. Mä teen nyt tuolla meidän Electric-puolella siellä hirveän. Eli tää on tosi tylsä jakso varmaan, kun katsotte me sähläillään. Mitä Electric-puolella? Mitä saa over? Hei tuo! Over. Ei oo. Onhan, ne on kompressorissa. Missä näistä? Ei oo. Onhan siinä yhdessä. Mä otan tänne Ootas, mä tarkoitan vitsiä. Kestää ikuisuus noissa Red Mattereista. Dark Mattereista. Okei. Tää ei vie niinku melkein laisinkaan poweria. Itse asiassa tää ei vie ollenkaan poweria tää Electric sen käyttäminen. Eli periaatteessa meillä on nyt rajattomasti poweria. Tuot sä? Tuot sä tänne? Minä mä laitan? Pistä sinne 1 tai 2. Koita aika 1. Mä tuon 3. Sit nois tikirisen. No niin, nyt tätä tulee supermaa. Niin siis, Unknoon. Huomasit sä ne Glowstoneit? En. Mä vasta monistan Dark ja Red Matteria. Ruokaus. Teen kupperkeitille. Luulis nyt, että se Dark Matterista tulisi sieltä. Red Matterissa kestää vielä. Goliky. Taas se yljös, no ei.
kananmunalla heitti. Eli tylsä episodi. Kiitos Gligin. Vitsi. Kiitos meidän Red Matterin ja Dark Matterin. Jos me skipataan tästä, koska jos me saadaan. Eli se on nähdään ihan. Pitäisikö mulla lopettaa? Ei. Onko? Kauan ollaan kuvattu? En mä tiedä. Mistä näin mistään. Lopetetaan sitten, kun seuraat 4 Ollaan 15 minuuttia. Äänitallenteesta näkee. Pitäisikö lopettaa tää? Ei vielä. Joo, kuvataan toinen putke. Saas jatka vielä hetkeksi. Eli se on Mario